Mitä mietteitä sulla on nyt, että minkälaista opettaa joogaa tällaisessa ympäristössä? No aivan ihanaa, että kyllähän tämä ympäristö rauhoittaa oman mielen ja rauhoittaa myös sitten huomaa näistä oppilaista, että kyllä ne on niin kuin paljon vastaanottavaisempia tällaisessa ympäristössä kuin sitten siellä kaupunkiympäristössä. Ja huomaa sen niin kuin rauhoittumisen päivä päivältä ja semmoisen niin kuin henkisyyden lisääntymisen, että tämä ympäristöhän on ihan kuin paratiisi ja kaikki muut tekijät ikään kuin tukee sitä opetusta, että on ihan kyllä kiva olla. Mikä se jooga on sulle? No, mulle se on aika paljon semmoinen elämäntapa ja semmoinen tavallaan itsensä kokonaisvaltainen kehittäminen, että siinä tulee tämä ihmisen hyvin esille fyysinen ja psyykkinen ja moraalinen ja myös sitten tämmöinen henkinen puoli, että kokonaisvaltainen niin kuin itsensä kehittämismenetelmä ja sitä kautta myös sitten tietysti heijastuu ympäristöön toivon mukaan hyvinä tekoina ja rakkautena ja hyvinä asioina ja lämpönä. Noiden aterioiden merkitys harjoituksille, että mitä mietteitä? Sillä on tosi suuri merkitys, koska se ruoka on hyvin semmoista luomupitoista, varsinkin miten on ymmärtänyt ja puhdasta. Ja sen huomaa kyllä omassakin elimistössä ja ihossa, että se on tosi terveellistä se ruoka. Että se on kyllä tosi hyvä asia. Ja sitten on 2 eri tuollaista joogapaikkaa. Onko sulla niistä mitään kommentteja? Joo, onhan niistä kommentteja. Ulkona harjoittelu on aina tietysti pikkasen erilaista. Ja sitten tietysti siinä on enemmän sään armoilla, mutta sen mä tietysti osasin jo ajatellakin, kun lähdin ja tiesin, että on ulkosalit, että se ei voikaan olla samanlaista kuin ihan sisällä harjoittelu. Ja sitten jos on vähän kylmempi ilma, niin ehkä ei taivu niin maksimaalisesti, mutta se kaikki prana taas, mikä on ympärillä ja tulee, kun on vuoria ja on merta, niin se antaa kyllä niin paljon anteeksi, että vaikka se harjoitus ei ehkä sitten ihan olisi semmoinen 100%, niin se kuitenkin on hirveän ihana se ulkoharjoitus. Ensinnäkin, minkälaista teidän mielestä on tehdä joogaa tällaisessa paikassa kuin Positano? No onhan tää hiukan erilaista kuin mitä on ollut kotopuolessa. Että jos vertaa, että hikinen sali ja suhteellisen tukkainen ilma ja täällä pääsee tekemään joko avolavalla tai sitten tuolla toisessa lasitetussa tilassa, mikä nyt vastaa hyvin kuitenkin ulkoilmaa, niin kyllä tää niin kuin maisemien ja kaiken puitteissa niin on tosi mahtavaa. Ihan erilaista, että hyvin paljon energisoivampaa ja jotenkin, en tiedä, lähempänä sitä mitä jooga pitäisi olla. Niin. Kyllähän moni varmaan kuvittelee, jos jotain kysytäänkin ensimmäiseksi, että olisi ihanaa vetää jossain auringossa lämpöisessä ja tälleen. Ja kyllä se, kivahan se pitää kokeilla. Tietää mistä on kysymys, ihan kivaa ehdottomasti. Kyllä. Entäs tää luonto tässä, kun on merta ja vuori, niin mikä merkitys sillä on teidän omaan harjoitukseen? No, kyllä se itselle ainakin tuo semmoisen jonkun niin kuin mielenrauhan siihen ja siis paljon helpommin pystyy niin kuin keskittymään siihen itse omaan tekemiseen. Että kyllä tämä jotenkin niin kuin leputtaa mieltä niin kokonaisvaltaisesti tämä meri ja niin kuin nämä vuorimaisemat yleensä. Että Joo, ja kyllähän se, kun sä lähdet jo pois normaali ympäristössä, oot lomalla, niin ei ole mikään kiirettä, niin se on se ykkösjuttu. Eli ei pidetä mitään kiirettä, vaan käytetään aika siihen, niin se tulee semmoinen tietty rentous siinä ja kiireettömyys, niin se luo vielä lisäpointtinsa siihen. Siinä mielessä. Entäs toi retriitti sitten paikkana ja majoituspaikkana? No, kyllä mun mielestä niin tämmöiseen joogahenkeen niin toi on ihan täydellinen, että ei tämmöiseen paikkaan lähdetä hakemaan mitään luksusmajoitusta niin kuin verraten johonkin hotellimajoituksiin, että kyllä tää on niin kuin ihan ja kaikki ne fasiliteetit löytyy mitä tarvii löytyäkin, että ja ruoka on ihan mieletöntä. Itse en ollut ikinä kasvissyöjä, mutta että mulle oli ainakin yllätys, että kasvisruoka voi olla noin maittavaa ja niin kuin
täyspainosta. Että kyllä niin kuin, ja paikkana ihan mielettömän hieno. Ja ihmiset, niin kuin kaikki tää on jotenkin sellainen kiireetön ilmapiiri ja luonnon läheisyys tässä. Niin kyllä tää on. Joo, ja ei tätä, jos saisi tosiaan jossain hotellissa, jos koko ajan virkkeitä ympärillä, ei tää olisi ollenkaan sama juttu. Kyllä tää 12 tuntematonta ihmistä tulee kuitenkin samanhenkistä ja on ihan kuin olisi tuntunut pitkäänkin. Se on niinku se juttu ja voi olla niinku puhtaalla pöydällä, että miettii kellekään menneisyyttä eikä tulevaisuutta, voidaan vaan olla tällä hetkellä tässä nyt. Kyllä, ihan tällaista perinteistäkin rantalomailuakin on tullut vietettyä. Tämä on siinä mielessä hienoa, että tämä niinku tarjoaa kuitenkin aika lähellä sitten noin mahdollisuudet viettää niinku merellä rantaelämää ja käydä vaikka veneilemässä jossain tuolla toisella saarilla. Jos haluaa. Niin, käydä rantakahviloissa, pizzalla, muuta. Et siinä mielessä tästä tulee myös semmoinen ehkä kaupunkiloma. Sitten, tää nyt varmaan on ihan tavanomaisin paikka kuitenkaan Italiassa tulla, niin ehkä näkee vähän paremmin syvemmin sen, mitä Italia sitten voi niinku tarjota. Joo, en mä olisi lähtenyt, jos se olisi ollut ihan puhdas joku korpipaikka, mistä ei olisi ikinä päässyt mihinkään, niin kyllä se olisi jäänyt mulla niitä tekemättä. Kyllä täytyy olla niinku mahdollisuus päästä muuhunkin, jos haluaa. Joo, kyllä. Jotain muutakin tekemään, ettei olla täällä. Et siinä mielessä ei se. Kyllähän tää uskomaton paikka on tää vuorilta kiipeilemässä tää paikka. Ja tosiaan kun ei ääniä kuulu, mutta ne ei ole semmosia liikenteen eikä mitään niin kuin normaali kaupunkielämän ääniä. Ei ole kiireen ääniä. Ei ole. Täällä ollaan ja kahville mennään ja siis niin mieletön aamu, että niin kuin Kismet-mainoksessa, että ei saa sanotuksi. On niin hyvä, on niin upeata, on niin täyteläistä ja täydellistä, että ei saa sanoa. Kuulla, että mitkä on sun ajatukset, kun kohta on viikko ohi, niin minkälaista on ollut tehdä joogaa tässä paikassa? No oikein hyvä, että maisemathan on näin suomalaisittain ajatellen ihan uskomattoman hienot. Ympäristö on kyllä tosi upea ja on hieno jookata ja katsella luontoa ja sellaista maisemaa, mitä ei ole koskaan aikaisemmin nähnyt. No miten nämä vuoret ja meret vaikuttaa sun omaan harjoitukseen? No sillä, että meinaa unohtua katsoa vuorta, koska se on niin upea, että en ole itse kyllä kovin innokas uimari, että en ole vielä uinut, mutta vielä on päivä jäljellä tätä retriittiä, että eiköhän sekin tule tapahtuun. Mutta merihän on tosi kaunis katsella. Tuolta retriittipaikastakin näkee, kuinka kivalta näyttää, kun veneet tekee valkoisia kuvioita meren pintaan. Entäs sitten tämä retriitti asuinpaikka? No se on ihan uskomattoman sellainen persoonallinen, että vanha talo ja sillä ei jotenkin taitavasti, mutta ei mitenkään sillä ylellisesti eikä kalliisti, niin tyylikkäästi sisustettu ja sitten kuitenkin se, mitä mä arvostan, niin siellä kaikki vanha käytetään niin pitkälle kuin voidaan. Ja mulle se merkitsee aika paljon. Mä en sillä kovasti, tai siis en ole vielä koskaan ollut näin etelässä, koska en pidä rantalomista, enkä halua matkustaa vaan sen takia, että voisin sanoa, että olen käynyt jossakin lomalla. Että nyt kun oli mahdollisuus yhdistää jooga ja matkailu, niin se tuntui sellaiselta, että no niin, toi olisi mua varten. Ja tämä on ollut tosi ihana, että on joogaharjoitukset ja vähän muutakin joogan puitteissa ja silti on voinut katsella täällä kaupunkia ja nyt mennään vielä sitten käymään Caprin saarella, niin tämä tuntuu ihan täydelliseltä. Entä mitä mieltä sä oot näistä retriitin aterioista ja miten ne vaikuttaa sitten tähän sun harjoitteluun? No ateriathan on, koska ne on kasvisaterioita, niin ne on sillai tosi hyvin
sopii tähän, että koska harjoitellaan ja paikka on tosi hienosti joustanut meidän toivomuksissa, että on aikaa tai jotain pientä mitä lisää, niin aina on ollut vastaus myönteinen. Ja että ateriathan on siis, paitsi että ne on hyviä ja maukkaita ja mun mielestä niissä maistuu selvästi se, että ne on luomutuotteista tehty, niin sitten ne on myöskin tosi kauniita. Että sitä oikein aina hämmästyy, kun tuodaan vadit pöytään, että miten voidaan laittaa ruokaa niin kauniisti esille. Entäs sitten, kun tässä tulee aika tällainen tiivis ryhmähenki tämän viikon aikana, niin se on vähän arjesta poikkeavaa myöskin, että ollaan saman aikuisporukan kanssa. Asutaan lähekkäin ja nukutaan lähekkäin ja syödään lähekkäin. Kyllähän sitä vähän jännitti ja yritti niinku etukäteen varautua kaikkeen mahdolliseen, mutta kyllä siinäkin on kaikki niinku toiveet ylittynyt, että on siis oikein tosi kivaa väkeä ja ei ole mitään ollut sellaista, mistä olisi voinut moittia, että olisi jotain hankaluutta. Että mä olen ihan tosi iloisesti ollut yllättynyt ihan kaikesta, mitä täällä on ollut.